On aina helpompaa, jos se on märkä. Kastellaanko? Tää on aika kuiva. Katsotaan, millaista rupeaa. Mikä tossa? Mä ihmettelen kauheasti. Kyllä mä niin paljon ihmettelen. Siinä on reikä. Onko? Aika reikiähän tässä on koko verkko. Se aika paljon. Okei. Okay. Lähtee. Lähtee. Joku ihme sotku siinä. On, kyllä. No niin. Hetkinen, mikä pussa siinä? Kato, se on tossa. Mitä sä haluuks joku juttu? Systeemi. Se saa olla. Antaa olla. Voin kertoa, että me ollaan taisteltu monet kerrat sillä lailla, kun me oltiin opittu, että seinälle ripustetaan. Ja, tai siis oltiin nähty, miten isät tekee. Joo, kansantieteellisestä elokuvasta. Niin. Ja sitten kun me oltiin muutaman kerran seinälle laitettu verkot ja jätetty ne sitten siihen odottamaan ja sitten irrotettu seuraavana aamuna siiliä sieltä verkosta ja ne kiroili. Ne ei yhtään tykännyt. Meillä roikkuu seinällä verkko. Eikä ollut kauhean kiva irrotettava. Ei. Elävänä. Vahingoittamatta. Et odota. Tässä on tämmönen. Okei. Tietäisittepä, minkälaista ihmeellisistä sykeröistä ja kasoista me ollaan oijottu verkko. Tää on niinku jotain muuta. Toinen on kans kyllä, kun mä vedän sen ylös, niin mä vedän ylä- ja alapaulan niinku yhteen. Niin se periaatteessa pysyy kohtuullisen selvänä. Tää on muuten hyvälaatuinen verkko. Tää on riimuverkko. Riimuverkko hinta 100. Mutta valitettavasti tässä ei ole yhtään isoa reikää. Miten niin? No ei ole tullut yhtään kunnon isoa kalaa tähän. Sieltä me koetaan. Mä teen tämmöstä suhteellisen pientä sen takia, että tämän kun pudottaa tämän alapaulan tämmöisenä pienenä, niin se menee suoraan sinne. Se niin kuin vie painollaan sen alas ja sitten se on helppo. Kiitos. Sä oot edellä mua. On perässä. Onko? Joo. Ei kun nyt se aukesi. Tulee, kun mä pääsen sinne, joo. Kantapään kautta opittiin semmoinen asia, että ei ikinä saa pujottaa mitään. Pitää vaan tutkia ja uskoa, että ongelmaa lähestyy oikeasta kulmasta, niin se auki. Muutamakin verkko me tajettiin tuhota näillä taisteluilla. Kala on saatu 10 varmaan eri sorttia. Niin, yhdellä lisääntyi taas, tämä siika oli uusi. Sitten se on joulu. Kyllä. Tämä on nyt hankala. Oliko se? Se oli kuusi nimenomaan, eikä kataja. Pyöri. Tää on täältä hassusta. Paalan ympärillä. Mikä? Siinä. Onko? No ei, nyt toinen. Joo, se oli tää.
hypätäänkö me toi toinen tohon ja pannaan sitten tohon saan. Mm. Kyllä tiedän, mitä toi Hannu tarkoitti, kun sä kysyit, että saanko panna ääneen. Tää on semmoinen homma, missä yleensä tulee paljon rumia sanoja. Ehkä alkuun enemmän kuin nykyään.